Moi. Moi. Kertooko sun äiti siitä yllätyksestä? Ai mistä yllätyksestä? No siitä. Ai mistä? Et sä tiedä. No en, voiko kertoa? En mä tiedä. Mun pitäis tästä lähteä. Okei. No, ihan sama. Mun pitää mennä nyt hakemaan pompulaa. Toisella kerralla vähän pidempi katse. Sä et nyt yhtään keskity, Siiri. Joo, sori. Mä en keskittynyt. Joo, huomaan, että et keskittynyt. Parempi. Moi Siiri. Moi äiti. Mulla on pikku yllätys sulle tuolla tarhassa. Okei. Mennäänkö kattoo? Joo. Tuolla tarhassa on sinun yllätyksesi. Oh my god, oma hevonen. Miten mä voin ikinä kiittää teitä niin paljon? Olepa hyvä. Miksi se Siiri piti sanoa oma hevonen? Vähän kateelliseksi kyllä käy. Mutta enhän mä voi jättää tätä tähän. Mun pitää tehdä jotain. Mä voisin piilottaa Karan satulan ja suitset johonkin. Mutta toi on kyllä aika hieno. Saanko mä koskaan omaa hevosta? Kyllä vitsi kun muun vanhemmilla olisi varaa omaan hevoseen. No, katsotaan sitä sitten. Nyt mennään piilottamaan Karan varusteet.